Neljännen oppitunnin aiheena on ankkurointi. Tässä vaiheessa vetokäsi ankkuroidaan tiiviisti leukaluuhun. Lisäksi opetetaan tähtääminen ja linjaaminen. Ankkuroinnissa käsi painetaan leukaluuhun kiinni siten, että etusormen yläpinta ja kämmenen sivu painautuu tiiviisti leukaluuta vasten. Jänne osuu leuan sivuun, samoin kuin jänne osuu nenän kärkeen, käsi painautuu tiiviisti leukaluuhun kiinni. Ankkuroinnissa peukalo painautuu kiinni kaulaan ja kaulalla olevaan päännyökkäjä lihakseen. Ampujan vasen käsi, kahvan painepiste, ankkuripiste ja kyynärpää muodostavat yhtenäisen linjan.